Hyvä lähteä tuolla liikkeelle. Pyörii rullar. No niin, säveltaidetoimikunta palaa silloin, kun vähiten sitä odotat. Mitä aina ollut on, sitä vastakin on. Niin, no hyvä, päästiin heti aiheeseen. Ei mennä vielä ihan heti aiheeseen. Matias Häkkinen, kiva. Tehdään ensinnäkin pitkästä aikaa tätä. Mä luulen, että siitä on ainakin 3 vuotta, 4 vuotta ehkä, kun me viimeksi tehtiin. Jouluspesiaali 21 taisi olla edellinen. Okei, se on liian pitkä aika mun mielestä. Mutta tosi kiva, pitkästä aikaa päästään höpöttämään. Se, mikä mua yllätti, kun me pidettiin tuota taukoa aika pitkäänkin, että kuinka monelta ihmiseltä tuli palautetta, että hei, milloin te taas teette uutta jaksoa, että tosi kiva kuunnella teitä, ja mä oon kuunnellut vanhojakin jaksoja. Mä en kerta kaikkiaan arvannut, että meitä ensinnäkään kuuntelee yhtään kukaan, niin mun mielestä oli tosi hauskaa, että yllättävän moni kuuntelee, koska se prosenttiosuus, joka antaa palautetta, niin se on yleensä tosi vähän, ainakin siis kasvotusten. Eli kuuntelijoita täytyy olla hirveän paljon enemmän kuin mitä mä oon arvellutkaan. Joo, mulla on ihan samanlainen kokemus, että siis silloin tällöin ihminen tulee vuosienkin jälkeen, että hei, tehän teitte sitä podcastia. Ja mä sanoin, että joo, kyllä, että hirveän kiva. Kiitos kaikille kuulijoille tähän mennessä ja jatketaan tästä. Joo, mun mielestä, siis mähän yritin sua maanitella tekemään siis monta vuotta, että hei Matias, mennään tekemään taas jotain. Ihan sama mitä vaan, laitetaan vaan mikki päälle ja puhutaan, ei se ole sen kummempaa. Mun mielestä on kiva, että sä vihdoin olit se, joka viimeisimmän ehdotuksen teki, että no hei, nyt laitetaan se mikki päälle ja tuu työhuoneelle, niin mennään tekemään. Kyllä, niin kuin kaikessa kynnys nousee, kun ei tee, mutta nyt kynnys on höylätty alas. Työhuoneella oli putkiremontti ja nyt se on ohi. Täällä on kynnykset uusittu. No niin, matalan kynnyksen podcast ja pidetään myöskin otsa matalalla. Joo. Tänään puhutaan vanhasta musiikista. Se on sun erikoisaluetta. Itse asiassa mä oon huomannut, että se todellakaan ei ole mun erikoisaluetta. Mä oon huomannut, että aina kun sä tilaat mua kirjoittamaan Barokkikuopioon tekstejä, tai kun joku instanssi tilaa multa, että kirjoita meille ohjelmatekstejä vanhasta musiikista, niin se on mulle vaikeaa. Mä menen semmoiseen niin kuin pieneen takalukkoon, että kun mä en niin kuin tunne tätä yhtään. Kun mä oon siis 15 vuotta tehnyt hommia kirjoittamalla ohjelmatekstejä, niin on periaatteessa kaikki sitä peruskamaa, mitä soitetaan sinfoniamusiikkia sinfoniakonserteissa, mitä kaupunginorkesterit soittaa. Ne ei soita sitä musiikkia, jota esimerkiksi sä esität omilla festareilla ja Ensemble Nylandian kanssa ja Cafe Barokissa ja siis näissä vanhan musiikin piireissä. Et mä huomaan, että mä oon vähän epämukavuusalueella ja se kirjoittaminen muodostuu hankalaksi, se aloittaminen muodostuu hankalaksi, koska mä en ihan tiedä, että miten tämä niinku kieli toimii enää, mikä on se niinku käsitteistö. Mä en ihan sitä aikakauttakaan tunne, että mulle on hirveän helppo ja luonteva puhua kaikesta niin kuin Haydnista eteenpäin suunnilleen. Haydn ja siitä eteenpäin, niin mä osaan sijoittaa ne säveltäjät omaan aikaansa, ympäröivään aikaan. Mä tiedän, minkälaista tyyliä missäkin kohtaa Eurooppaa ja maailmaa on tehty, niin mulla on niin kuin automaatio se, mitä mä lähden kirjoittamaan. Sitten kun sieltä tulee joku Ogehem ja hänen urkutrionsa tai joku vastaava. No niin, tässä me heti paljastaa, mulla ei ole hajukaan, mistä mä puhun. Niin mun on vaikea ryhtyä töihin, koska mun täytyy niinku ottaa joku Otavan iso musiikkisanakirja ruveta tankkaamaan, että kuka tämä tyyppi on ollut, missä se on elänyt ja mitä se on tehnyt. Joo, ja siis tässä tulikin nyt useampi näkökulma siihen just se, että vanha musiikki siis, nyt kun lähdetään tällä tavalla keskustelemaan, niin ikään kuin asettuu tavallisen musiikin ulkopuolelle. Niin, nimenomaan. Mutta onko se sulle siis, kun sä kuvailit omaa tuommoista pientä niin kuin vallia, mikä siinä jossakin kohtaa on, niin onko se enemmän se, että se on tosiaan semmoinen jotenkin kulttuurillisesti erilainen pala klassista musiikkia, vai onko se ihan vaan se, että sä et tiedä niitä biisejä, vai niin kuin... Joo, se on kulttuurillisesti eri. Se, että mä en tunne biisiä, niin ei ole sinänsä mikään ongelma, niin, koska siis mulle saattaa tulla jotain Edward Elgarin sinfoniaa vastaan. Et kirjoita Edward Elgarin toisesta sinfoniasta esittelyteksti. En mä tunne biisiä, se ei ole mikään ongelma, koska mä tunnen Elgarin, mä tunnen ehkä englantilaisen musiikin. Tiedät, mikä on sinfonia. Ja mä tiedän, mikä on sinfonia. No niin, esimerkiksi se. Joo.
Ja ylipäänsä se, niin kuin, mihin mä sijoitan sen, minkälaista silloin on ollut, minkälainen maailmanhistoria on ollut. Kaikki nämä mun pitää tutustua siihen ennen kuin mä tiedän, mitä mä kirjoitan. Niin hauskalta kuin se kuulostaakin, niin mä haluan tietää kaiken siitä ympäriltä myöskin. Että pitää tietää paljon enemmän kuin se, mitä kirjoittaa. Mutta sitten kun tulee, no mä heitän taas nimen, Froberger. No niin, hyvä. Joo, hyvä. Niin mä oon ehkä kuullut sen nimen. Joo. Mutta sit mä rupeinkin jo sijoittelemaan sitä, että okei, missä hän on elänyt ja mihin aikaan, ketä hän on tuntenut ja minkälaista musiikkia hän on säveltänyt. Hän on tuntenut muun muassa Mömpelgardin Sibyllan. No niin, hyvä. Tämä ei ollut vitsi muuten. Ja tämä on just sitä kamaa, että kun sitä tulee vastaan, niin yhtäkkiä mä oonkin sormi suussa, että nyt mä rupean sitten opiskelemaan. Ja se on itse asiassa tosi kiva, että mä joudun epämukavuusalueelle, koska jos mun pitää kirjoittaa Tchaikovskin 5. sinfoniasta esittelyteksti, niin mä oon tehnyt sen nyt tähän mennessä 5 tai 6 kertaa. Joo. Niin mä en opi enää oikeastaan mitään uutta. Ja sitten kun tulee näitä outoja nimiä oudolta ajanjaksolta, niin sitten mä opin kauheasti jotain uutta. Et mä niinku, ja sen takia mä oon ylipäänsä niinku ajautunut tänne alalle, että mä tykkään lukea ja opiskella ja perehtyä asioihin, joita mä en tunne. Joo. Ja sitten kirjoitan siitä eteenpäin. Ja silloin mä opin parhaiten myöskin itse. Että mähän huvitan itteeni, koska mä oon niinku tietonarkkari. Sitten Tchaikovskista mä en hirveästi opi enää uutta, mutta heti kun tulee joku Froberger, niin mä opin uutta. No miten sitten, mikä ajallisesti tämä kuvitteellinen, tai eikä pelkästään kuvitteellinenkaan valli menee siis jossakin 1700-luvun puolen väliin, 1800-luvun alun tienoilla, vanhasta musiikista normaaliin musiikkiin. Niin toi onkin jännä itse asiassa. Mun mielestä sä voisit vähän mulle avata sitä ja kaikille, jotka tätä kuulee, että kun sanotaan, että mennään vanhan musiikin konserttiin tai että meillä on tämmöinen vanhan musiikin orkesteri, niin sehän kuulostaa niin kuin kauhean huvittavalta oikeastaan niin kuin ajatuksena, koska se musiikki, mitä puhutaan, kun sanotaan puhutaan siis klassisesta musiikista, niin sehän on vanhaa musiikkia verrattuna mihin tahansa musiikkiin, jota soitetaan niin kuin perusradiokanavilla. Niin kuin kaikki se oikeastaan siis perussinfoniaohjelmista, se on 90%, mitä soitetaan musiikkitalon isossa salissa, on sävelletty ennen 1900, sanotaan nyt 50-lukua. No tämä tietysti tilasto muuttuu tässä hiljalleen, mutta näin se perinteisesti on. Hyvä, että muuttuu, kyllä, mutta jos nuorelta ihmiseltä kysyy, että mitä se vanha musiikki on, niin dingo. Se saattaa sanoa, että dingo on vanhaa musiikkia. Joo. Tai sitten jos meidän ikäiseltä kysytään, että mikä se on semmoista niin kuin vanhaa poppismusiikkia, niin sitten saattaa olla niin kuin Beatles. Just näin, kyllä. Ja se on nyt sitten niin kuin hardcore nykymusaa klassisessa musiikissa. Käytännössä uusi musiikki on jo nyt 100 vuotta vanhaa, kun puhutaan uudesta musiikista. Ja niin kuin terminologia uusi musiikki, niin se katsotaan alkaneeksi joskus 1910-luvulla. Sen takia meillä onkin termi uusin musiikki. No, aivan, ja tämä on nyt niin kuin sekoittaa tosi paljon enemmän. Ja sama taas, kun me puhutaan tästä, että kun mä kirjoitan, että kun mä käytän niin kuin termejä vanha musiikki tai perinteiset harmoniat, niin eihän mä itsekään tiedä, jos multa kysytään, että no mikä on se perinteinen harmonia? Mikä on perinteistä? Mutta okei, kerro mikä on vanhaa musiikkia. Kun sä sanot, että sä oot vanhan musiikin muusikko, musiikin soittaja, niin mitä sä soitat, kun sä soitat vanhaa musiikkia? Mun henkilökohtainen määritelmäni vanhalle musiikille on yhtäältä repertuaari ja yhtäältä välinekeskeinen. Että mä itse ajattelen, että vanha musiikki on joko tietyn ajan sävellystuotantoa tai tyyliä tai ja toisaalta se, että on soittimia, mitkä eivät ole uusimpia versioita itsestään, millä sitten taas mun mielestä voi soittaa monenlaista musiikkia, että siis yhtäältä tosiaan, sanotaan vaikka nyt vuodesta 1800 taaksepäin musiikki on vanhaa, mutta sitten jos otetaan vaikka mun oma soitin cembalo, niin se on vanha soitin, siitä ei ole ikään kuin nykyistä uutta versiota, ja sillä kun soittaa mitä vaan, niin se sitten toisaalta tavallaan tulee vanhan musiikin toiminnan piiriin. Mutta sitten on myös kolmas semmoinen mun mielestä ehkä käyttökelpoisin määritelmä, mitä vanha musiikki on se, että mikä liittyy sitten yksi näistä termeistä, mitä käytetään vanhan musiikin toiminnasta, on periodimusisointi, joka viittaa siihen, että jokaisen musiikillisen aikakauden tai tyylin tai minkä hyvänsä ilmiön analyysi tehdään sen omista lähtökohdista, sen omasta historiallisesta
viitekehyksestä ja kulttuurisesta kontekstista, eikä siitä, miltä se vaikuttaa meidän mielestä nykyisin. Eli tämä on niin kuin mun mielestä se fundamentaalinen ero siis tavallisen klassisen musiikin ja vanhan klassisen musiikin toiminnan välillä on se, että vanha musiikki pyrkii katsomaan asioita niiden omista lähtökohdista, ja se ikään kuin sinfoniamusiikin konteksti sitten taas on semmoisen hiukan ehkä kuvitellunkin klassisromanttisen tradition kautta, missä nimenomaan katsotaan vähän toisella tavalla sitä musiikkia. Oh, joo. Mä tartun tuohon viimeiseen. Joo. Koska mun mielestä on ainakin se käsitys, mikä mulla on muusikoiden tahtotilasta ja harjoittelemisesta. Ja mullakin oli siis oma salattu menneisyyteni musiikin opiskelijana joskus, mä en toki missään virallisesti opiskellut. Mutta opit silti. No opin puhumaan musiikista ehkä, se on se, mitä siitä parhaiten jäi käteen. Niin muusikot kyllä usein pyrkii siihen, että tämä kuulostaa nyt Mozartilta, tämä kuulostaa nyt Bachilta ja tämä kuulostaa nyt sitten vaikka Haydnilta. Et aina halutaan kuitenkin pyrkiä siihen, että kun sä sanot, että se on ikään kuin tämmöistä periodityyliä, niin ainahan muusikot ikään kuin pyrkii soittamaan, tai niin mä ainakin kuvittelen, niin, että se edustaa Mozartia puhtaimmillaan, tai Schumannia puhtaimmillaan, nyt mennään tietysti vähän myöhempäänkin, mutta et kyllä toi sun käsityksesi, tai teesisi, mitä periodimusiikki on, niin se voi tietysti sopia myös Schumanniin, tai Brahmsinkin jopa. Joo, ja on sitä menty johonkin Debussyihin saakka ja Sibeliukseenkin. Mutta okei, mä en kapinoi vastinetta vastaan ollenkaan, mutta mä kaivaudun syvemmälle siinä, että kyllä mäkin muistan siis vanhana pianonsoiton opiskelijana, eli siis sieltä ei-vanhan musiikin toiminnan puolelta mäkin alun perin olen peräisin, niin se, mitä sieltä päin katsoen tarkoittaa Mozartia puhtaimmillaan, niin kuin sä sanoit, niin se on eri asia. Eli se, että kun sanotaan, että me halutaan, että asiat kuulostaa siltä, kun niiden kuuluu kuulostaa, niin perinteisen muusikon koulutuksen saaneen pianistin näkökulmasta, mikä siis mä olen itse, niin uskallan sanoa näin suoraan, niin se asia ei ole sama, vaan sitä katsotaan semmoisen niin kuin nykypäivään johtaneen tradition kautta sitä Mozartia, mitä se Mozart oli. Ja sitten taas tähän vanhan musiikin toimintaan liittyy se, että katkaistaan se napanuora siihen abstraktiin traditioon ja katsotaan niin kuin historiallisesti lähteistä oikeasti, mitä se oli. Eihän me koskaan voida tietää, kun ei äänitteitä, mutta niin kuin tavoite onkin nimenomaan katsoa, mitä tiedetään ja samalla myös hyväksyä, mitä ei tiedetä. Voiko siis Mozartia soittaa joko enemmän tyylitietoisesti tai vähemmän tyylitietoisesti niin, että voidaan joskus katsoa, että tämä on nyt sitten periodisoittoa ja tämä toinen ei? Aika vaikea niitä on erottaa, ja mitä myöhempään tullaan historiassa, tässä nyt viimeiset 50-60 vuotta on tätä tyylitietoisuutta kuitenkin, niin kuin, ikään kuin tämä tyylitietoisuuden vallankumous on tapahtunut siis viime vuosisadan puolivälissä, niin se valtavirtaistuu kovaa vauhtia. Nykyiset esimerkiksi tuossa Sibelius Akatemialla, kun olen myös töissä, niin siellä näkee sen, että siis opiskelijat on yli aineryhmärajojen, yli soitinrajojen aika kiinnostuneita nykyisin niin kuin ikään kuin normina siitä, että ei ikään kuin oleteta asioita niin paljon tradition kautta, vaan halutaan ymmärtää. Että meillä käy vanha musiikkiaineryhmässä aika paljon sivuaineopiskelijoita tätä kurkistamassa tänne. Eli siis tämän takia, miksi mä nyt tämän kierroksen kävin, on se, että ei ole mahdollista vetää semmoista minkäänlaista absoluuttista rajaa, mikä on periodimusisointia ja mikä ei. Ja se raja hämärtyy päivä päivältä. Mä esimerkiksi itse sit omassa toiminnassani, varsinkin kapellimestarina, on sitä mieltä, että edes ne ikään kuin vanhat välineet ei ole ratkaisevia, vaan se jokainen musisointitilanne ja jokainen kokoonpano ja jokainen tila ja jokainen teos luo mulle ainakin semmoisen niin kuin omanlaisensa vaatimustason, että kuinka syvälle kannattaa missäkin asiassa mennä ja millä voitetaan kuulijan ja muusikoiden kannalta eniten. Että niin kuin sellainen, vielä kun mä opiskelin pianonsoittoa 25 vuotta sitten, tai vajaakin, niin oli vielä tämmöinen
sittemmin kirosanaksi muuttunut autenttisuus käytössä jonkun verran. Se on enemmän ehkä 80-luvulla jo ruvennut vähenemään, mutta se, että tätä kutsuttiin autenttisuusliikkeeksi. Joo, mä muistan kyllä. Joo, siitä on luovuttu kyllä ja hyvästä syystä, koska eihän me tosiaan voida oikeasti tietää kaikkea. Me voidaan tietää jotain ja se tärkeintä on ymmärtää, mitä me ei voida tietää ja mille ei ole mitään merkitystäkään välttämättä. Niin, ja ne perustuu johonkin kirjallisiin lähteisiin tai anekdootteihin tai johonkin vastaaviin aika usein sitten, kyllä, miten on soitettu. Mutta jos lähdetään niin kuin musiikista itsestään käsin, niin sitten on myöskin tämä ajatus, että musiikki on kaikki, mikä on nuoteissa. Joo, eli sitten ei niin kuin olekaan aikalaiskertomuksella niinkään väliä, että tiesit hän, että Mozart soitti aina näin, kun hän kirjoitti näin, tai vaikka hän kirjoitti näin, jolloin me sitten niinku niinku pyritään siihen, että vaikka nuotissa lukee näin, niin soitamme näin vähän toisin, koska se oli ajan henki. Mutta kato tässä nyt, Jaani Länsi, ja me just päästään niinku asian ytimeen, että mun mielestä ihan järkevä allegoria voisi olla joku semmoinen, että sanotaan, että semmoinen notaatio, mikä on standardoitunut joskus 150 vuotta sitten, mitä nyt käytetään sitten aika suuressa osassa uusintakin musiikkia vielä, että piste tarkoittaa lyhyttä ja viivapiste tarkoittaa jotakin semmoista niistä välistä ja näin edelleen, ja aksentti on aina tommonen ja näin edelleen. Niin tämä on aika uusi juttu. Niin se, että se allegoria, mihin mä nyt olin tulossa tähän, niin sanotaan, että tämä 1900-lukulainen notaatio on esimerkiksi niin kuin lukisi suomen kieltä niin kuin paperilta, puhuisi suomea, lukisi ääneen. Ja sitten sillä perusteella me ei voida tietää, mitä ne samat kirjaimet tai nuottimerkit tarkoittaa jossain toisessa kielessä tai tyylissä. Että mitä mä tarkoitan tällä, että jos sä luet François Couperin musiikkia 1720-luvulta samalla tavalla kuin sä lukisit Paavo Heinistä, niin se tulos ei ole sama, niin kuin, sä et voi saada sitä tietoa oikein siitä. Samalla tavalla kuin jos sä luet Baudelairea, niin kuin se olisi suomea, kun se onkin ranskaa, niin kyllähän se niin kuin muistuttaa sitä aika paljonkin parhaimmillaan, mutta ei se ole sama. Aivan. Mun mielestä muuten mahtava lukea niin kuin ihan myöskin musiikkitietokirjoja, vaikkapa nyt 100 vuotta sitten kirjoitettua musiikkitietokirjoja, on mahtava lukea niitä, kun se kieli on ihan totaalisen erilaista kuin nykyään. No ei tietysti totaalisen erilaista, mutta siinä todella haisee semmoinen 20- tai 30-lukulainen tyyli ja semmoinen vielä aika romanttinen tapa kuvailla säveltämistä ja musiikkia ja niin kuin herkutella tämmöisillä adjektiiveilla, joita ei enää kukaan esimerkiksi käyttäisi. Niin se on tiettyä historiatietosta myöskin, että jos rupeisi kirjoittamaan samalla tyylillä nyt, niin kyllä se niin kuin haisisi siltä, että nyt on niin kuin periodiskribentti asioilla. Niin, semmoistahan ei juurikaan harrasteta mun ymmärtääkseni, että kirjoitettaisiin tai edes ehkä näyteltäisiin esimerkiksi. Ei, siis siinä on pyrkimys koko ajan uudistua. Et musiikki on muutenkin aika jännä, koska se on, niin kuin kaikki tietää, kun on klassisen musiikin konserteissa, jos käy, että se mitä siellä esitetään, niin sehän on niin kuin suurimmaksi osassa aika vanhaa musiikkia verrattuna populaarimusiikin puolelle. Mutta kato, tässä tullaankin, mulla on yksi lempi TC, mitä mä oon tässä kehittelemässä ollut puoli elämää, että mitä klassinen musiikki on. No kyllä nyt Beatles ehdottomasti on jo klassista musiikkia. Niin, joo, klassikko. Ei tyylillisesti, vaan se, että mitä se on niin kuin kulttuurisesti nykyisin. Sehän on vanhaa ja se on ikään kuin muuttumatonta. Nyt se on taideteos, mikä on olemassa, se Beatlesin valkoinen levy, ja sitä toistetaan sellaisenaan. Tietysti klassisen taiteen määritelmiä voi olla aika montakin, tai onkin. Mutta mun mielestä yksi niistä on esimerkiksi se, että niin kuin Sex Pistols on klassista musiikkia, koska se ei ole tätä päivää, mutta se on elossa, ja se on elossa nimenomaan sellaisena, kun se on tallennettu joskus. Niin. Se on sementoitunut aikaan, siitä, että se on kanonisoitunut, mitä tahansa halutaan sanoa. Minusta on mielenkiintoista vaan se, että ylipäänsä klassisen musiikin yksi peruselementeistä on se, että se on ensinnäkin kirjoitettu partituurille. Melkein suurin osa, hyvin suuri osa. Kyllä. Siinä missä sitten taas toi musiikki, mitä sä puhut, niin se on lähinnä blokattu levyltä. Sitten niin kuin sen jälkeen, kun se on levytetty, kyllä, niin se on joku sitten ehkä kirjoittanut, mutta myöskin ne muusikot, jotka siis esittävät Beatlesin kappaleita tai Sex Pistolsin kappaleita tai mitä tahansa,
rock- ja popmusiikin klassikoita, niin ei ne sitä nuoteista ole opetellut. Eli se niin kuin äänitys ja äänite on niin kuin ton musiikin se, mistä lähdetään liikkeelle, kun taas sitten tässä meidän klassisessa musiikissa on melkein poikkeuksetta säveltäjän paperille kirjoittama juttu, jonka sitten eri muusikot kautta vuosisatojen tulkitsee omalla tavallaan, ja sitten taas jotkut pyrkii siihen, että tulkitsevat sen juuri niin kuin François Couperin olisi mahdollisesti tulkinnut sen tai halunnut tulkita. Ja samoinhan siis tavallaan myöskin Beatles-tribuuttibändit varmaan yrittää toisintaa Beatlesin soundia. Mulle se ei ole ratkaiseva se tallentamisen media, onko se paperi vai vinyyli, millä ne on tehty. Musta se klassisuus on muualla, mutta hyvä pointti toikin. Joo. Tuo oli teesi numero 3. Oletko sä pitänyt kirjaa? No, tää onkin nyt vaikeaa. Mikä sun sen kakkosteesi oli? Ensimmäinen oli aikajänne. Niin aivan jo, se, että miltä ajalta. Toinen oli ne soitti. Just näin, välineet. Joo. Välineet, okei. Mainitsit cembalon. Silloin kun mä olin siis varmaan ala-asteella tai jossain, niin oli tämmöinen käsitys sitten, että ensin oli cembalo, siitä tuli sitten piano. Kun cembalo oli niin huono. Niin. Ei kun näin, mä muistan ajateltiin kyllä, ja rajoittunut. Joo. Niin, se niin kuin katsottiin, että se on tämmöinen esiaste pianolle. Joo. Ja varmaan moni silloin uskokin sen, ja ehkä silloin oli semmoinen yleinen ajattelu, että tämä on tämmöinen esiaste, että jos sä soitat cembaloa, niin se on vähän niin kuin sä ajaisit T-mallin Fordilla. Se on vähän niin kuin kompromissi, että sä vedät tuolla vanhalla, kun sä oot tämmöinen harrastaja ja keräilijä. Joo. Mutta että jos sä olisit niin kuin kunnon mies, niin sä olisit Mustangilla. Mä en edes muista, mihin mä olin tällä pyrkimässä. Mutta niin, soittimilla tehdään se ero, onko vanhaa musiikkia vai eikö ole. Sitäkö sä halusit sanoa? Joo, se on se yksi mahdollinen näkökulma, ja tosiaan siis kun käytetään vanhaa välinettä, vanhaa musiikkia, niin se tavallaan on niin kuin, ollaan niin kuin, näin sen kuuluukin olla. Mutta sitten kun käytetään vanhaa välinettä johonkin muuhun, joko liian uuteen tai liian vanhaan musiikkiin, niin silloin se tuo sitten taas jotain ihan mahdollisesti täysin uudenlaista. Niin kuin esimerkiksi rock-yhtye Tavallinen peili näyttää kerran vuodessa Kuopiossa aina, että miltä kuulostaa rockmusiikki esimerkiksi cembalolla ja barokkifagotilla, niin siis joo, musta se on niin kuin osa vanhan musiikin toimintaa on katsoa, mitkä niiden välineiden rajat on. Mutta onko se vanhan musiikin keikka, kun sä meet soittamaan cembalolla aikuista naista? Joo, sinänsä on, koska siinä on vanha soitin käytössä. Okei, nyt tämä niinku valkenee, tämä välinekeskeisyys. Okei, toi on kiinnostava pointti. Eli siis tavallaan oikeasti se, mitä mä tarkoitan sillä vakavasti sillä välinekeskeisyydellä ensisijaisesti on se, että kun soitetaan semmoista musiikkia semmoisella soittimella, mille se on alun perin kirjoitettu, sävelletty, rakennettu, niin se soitin ikään kuin antaa juuri ne asiat, mitä se silloinen muusikko tai säveltäjä on sillä tehnyt. Siis esimerkiksi banaalina esimerkkinä se, että kun pianossa on pedaali, millä voi sitten pidentää sointia ja soittaa vaikka yhden akordin tosta ja sitten se soi, kun siirtää kättä, niin cembalossa ei ole tätä mahdollisuutta, niin se sama efekti ei ole ikään kuin mahdollinen. Se pitää tehdä jollain muulla keinolla, jos tämmöisen haluaa. Mutta on myöskin efektejä, joita väitetään, että säveltäjät olisivat ottaneet käyttöön, jos heillä olisi se mahdollisuus. Joo. Esimerkiksi Bachin kohdalla, mä oon sun kanssa jutellut aikaisemmin, niin sä oot ilmeisen hyväksyvää, että Bachia soitetaan myöskin pianolla. Mikä minä olen sitä kieltämään, mutta se on siis eri asia. Ei siinä mitään, se on eri asia. Soittakoon kuken millä haluaa, mutta nimenomaan tässä tullaan siihen, että se soitin sekä mahdollistaa, että ei mahdollista semmoisia asioita, joku toinen soitin mahdollistaa tai ei mahdollista. Että siis mikä siinä? Niin, mutta et esimerkiksi vaikka Sviatoslav Richter kuinka yrittäisi soittaa, kuten Bach olisi halunnut kuulla teoksensa soitettavan, niin hän ei sun kirjoissa edusta niin kuin vanhaa musiikkia tai periodimusiikkia, kun hän soittaa sen aikaisella modernilla pianolla ja käyttää runsasta pedaalia. Joo.
No se on totta kai, siis tähän on klassikoista klassikoimpia ajatuksia, että jos Bachilla olisi ollut flyygeli, niin se olisi rakastanut sitä. Voi hyvinkin olla, mutta ei ollut, niin se ei ole musta ydinkeskustelu, vaan ytimessä on se, että se vanha musiikki tässä niin kuin sit taas musta palautuu just sinne ajatuksen, sinne filosofiselle tasolle, että vaikka kovasti pidänkin Sviatoslav Richterin Bach-soitosta, ei siinä mitään, niin se ei ole historiallisesti tiedostavaa, koska se ei ole historiallisesti tiedostavaa. Aivan. No hän ei varmasti edes pyrkinyt kyllä siihen. Edelleen ei ole pakko pyrkiäkään, mutta kun näitä nyt tässä keskustelussa kategorisoidaan, niin tällainen Bach-soitto voi olla oikeinkin miellyttävän kuulosta ja toimia monella tasolla, mutta se ei ole vanhaa musiikkia. Joo, hyvä. Kiitos. Tämä selventää tosi paljon, koska mä oon myös vähän aina ulapalla, kun mä en ole silleen niin kuin täysin ytimessä vanhassa musiikissa, niin mä en ihan tiedä aina mistä puhutaan, kun puhutaan. Tuo on mielenkiintoinen tuo efektijuttu ja se, mitä vanhoilla soittimilla voidaan tehdä ja ei voida tehdä, kun esimerkiksi Beethovenin Kuutamosonaatin eka osa. Se on sävelletty muistaakseni 1202 tai 3, että tavallaan ei enää niin kuin faktisesti kuulu siihen niin kuin vanhan musiikin, vanhaan skeneen tai miten on vanhaa musiikkia joskus määritelty, niin siinä Kuutamosonaatin ensimmäisessä osassa hän vaatii, että pianon sammuttimet ovat ylhäällä koko osan ajan. Se niin kuin lukee siinä alussa. Senza sordino alusta lähtien. Se on nykypianolla käytännössä mahdotonta soittaa niin, ettei siitä tule täysin puuroa. Joo. Ja ilmeisesti sen aikaisella flyygelillä se on ollut ihan tehtävissä niin, että siitä tulee tämmöinen utuinen, vähän niin kuin unenomainen soundi, että sävelet vaan leijuu semmoisessa usvassa. Mutta jos sitä nykypianolla yrittää tehdä, niin se on pelkkää puuroa. Mutta sitäpä en ole koskaan oikeastaan kuullut vanhalla soittimella soitettuna, että se olisi niinku kiva päästä todentamaan. Charles Rosen joskus piti, siis kuuluisa legendaarinen pianisti ja kirjailija ja kaikkea, niin piti meillä Helsingin yliopistolla luennon tästä aiheesta aikoinaan, ja hän kertoi, että hän oli levyttämässä tätä kappaletta, okay. Ja hän niinku oli niinku tosi paljon treenannut sitä, että se pystyy pitämään sen pedaalin niinku käytännössä niin, että sammuttimet ei osu kieliin. Siis tämmöisen nykyisen mallisen. Joo, nykyisellä. Joo. Ei toki pedaali pohjassa, mutta sen verran, että ei osu kieliin. Joo, ei puoli, vaan neljännes pedaali. Hyvin vähän, mutta niin, että se pysyi koko sen osan ajan. Joo. Ja hän oli hyvin ylpeä siitä, että hän niinku kerrankin sai sen niinku onnistumaan äänityksessä. Vai ilman teippiä vai joo, jalalla ihan? Kuulemma ihan, niinku, okay. ei ollut mitään editointia ja muuta. Että tarkoitan se, että hän ei siis standardoinut sitä puupalikalla ja teipillä sitä pedaalia. Mä ajattelin, että ei ole leikkaa liimaa. Mutta joo, ja hän oli sit siitä hyvin ylpeä, kun hän oli sit seuraavana päivänä tullut takaisin studiolle, niin äänitekniikka vaatii, että otetaan uudestaan tämä, että siinä oli jäänyt pedaali sulla ylhäällä koko ajan, että siitä tulee vähän puuroa. Niin justiin joo, en huomannutkaan. niin, että joo, että menee vähän puuroksi. Se oli sitä mieltä, että ei todellakaan mennyt, kun tämä on just se, mitä piti olla. Joo. Ja mä muistan sanokseen, että se jotenkin sitten se Otto ei kelvannut lopulta, mutta että hän olisi ollut siitä tosi ylpeä. Mutta Charles Rosen oli hieno hahmo, ja ei enää siinä vaiheessa toki ollut ihan parhaassa soittoterässä, hän oli varmasti melkein 90, kun häntä tapasin, mutta hauska hahmo tavata. Hei, mä otan lehdistökatsauksen. Meillä oli tapana ottaa lehdistökatsaus aikanaan ja luettiin vanhoja rondoja. Ja ennen kuin mennään siihen sun ykkösteesiin, joka oli, että vanha musiikki on ajallisesti määriteltävissä, niin ennen jotain ajankohtaa ennen jotain nimenomaan, että siis vanhahan jatkuu loputtomiin, kyllä, mutta jossain vaiheessa vanha täytyy panna katki tästä uudesta puolesta. Rondo-lehti tammikuulta 82, ja tässä on ohjevähittäishinta 17 markkaa. Ei ole paljon ollut. Anu ja Leif Karlsson keskustelee Kati Hämäläisen kanssa, joka on sitten cembalisti. Ja Kati Hämäläinen sanoo tässä, että tämä, sitaateissa, vanha musiikki on kyllä minusta hyvin omituinen termi. Esimerkiksi Mozartia ei lasketa vanhaksi musiikiksi, vaan se on elävää musiikkia. Meidän kaikkien musiikkia. Nämä siis sitaateissa. Beethovenista puhumattakaan.
mutta siitä taaksepäin Bachia soitetaan, mutta jonkinlaisella pienellä varauksella, ja kaikki mikä oli ennen Bachia on ehdottomasti vanhaa musiikkia. Ja taas vanha musiikki sitaateissa. Olkoon tämä lehdistökatsaus lyhyt ja ytimekäs. Mielestäni ihan mielenkiintoinen, että Kati Hämäläisen ja siis ylipäänsä tämän rondon ilmestymisen aikaan 80-luvun alussa, niin Mozartia ei laskettu vanhaksi musiikiksi. Niin, ja Beethovenista nyt puhumattakaan. Ja Bachia soitetaan, mutta jonkinlaisella varauksella. Aika kiinnostava ajatus. Ja kaikki, mikä oli ennen Bachia, on ehdottomasti vanhaa musiikkia. Ja ennen Bachia voidaan sanoa, että no, minä lasken, että Bach alkoi 1700. Selvä. Joo, vaikka 1685 on tietysti virallinen syntymävuosi, mutta ehkä niitä teinivuosia ei tarvitse laskea. Joo. Et kaikki, mikä oli ennen 1700, oli jo vuonna 1982 selkeätä vanhaa musiikkia. Mulla on tohon siis semmoinen ajatus, että vedän takaisin sitä, tai en vedä takaisin, vaan vedän takaisin pöydälle sen ajatuksen siitä, että mitä eroa on pyrkiä tänä päivänä semmoisella pianistin koulutuksella, mikä mulla esimerkiksi on, saadaan asiat kuulostamaan Mozartilta aidoimmillaan, ja sitten tämä toinen vaihtoehto Mozartilta Mozartina, niin se traditio, minkä läpi tätä tehdään, tätä katsomista, niin se tosiaan voidaan sinne aika lailla just Beethovenin tienoille vetää, että siis mulla on yksi tuttu, joka opettaa viulua eräässä eurooppalaisessa musiikkikorkeakoulussa, ja hänellä on semmoinen tapa, että kun hän opettaa viulunsoiton historiaa sitten siinä ohessa ryhmälle, niin kaikkien täytyy tehdä opettajasukupuu. Oho. Eli siis parhaan tietonsa mukaan katsoo, että heidän opettajalle tuo ja hänen opettajansa tuo ja näin edelleen. Miten pitkälle pääsee? No sillä voi päästä sinne jonnekin niin kuin tartiineihin ja lokatelleihin, minne sinne geminianeihin. 1700-luvun niin kuin, puolen välin tienoille nyt keskimäärin voi päästä. Yleensä se, niin kuin, sanotaan, että sinne niin kuin, just Beethovenin aikoihin nyt aika usein nämä kulma pääsee. Ja se on niin kuin se, mitä me nähdään traditiona. Mutta totta kai niin kuin kaikki tietää rikkinäiset puhelimet ja näin edelleen, niin vaikka se on katkeamatonta, niin se ei ole säilyttävää välttämättä. Ja se nimenomaan, että tämä katkeavuus on tässä nyt niin kuin ihan ytimessä, on se, että juuri siinä niin kuin ennen 1800-lukua, niin jossakin vaiheessa on katko. Ranskan vallankumous on yksi syistä totta kai niin kuin joissain jatkumoissa, mutta niin kuin muutenkin siellä on katko. Eli siis ei ole semmoista jatkuvaa katkematonta traditiota Bachista nykypäivään. Se on jostakin sieltä tienoilta vähän myöhemmästä. Ja vaikka olisikin, niin mä toistan vielä, niin se tradition olemassa oli katkeamattomuus ei tarkoita, että se tieto olisi pysynyt tai taito tai ymmärrys pysynyt samana. Ei tietenkään, ja mehän ollaan kuitenkin, eletään jokainen niin kuin ajassa ja tehdään niin kuin sen ajan niin kuin trendien mukaisesti haluttiin tai ei, siis jotain. Vaikka me tehtäisiin vanhaakin musiikkia, mä uskallan väittää, että tämän ajan käsitys vanhasta tyylistä on eri kuin mitä se on ollut 30 vuotta sitten, eikö niin? On se. Tulee olemaan eri 30 vuoden kuluttua. Mutta se ei ole sattumanvarasta se ero, vaan se perustuu tutkimustietoon, mikä muuttuu. Ja no, maut muuttuu jonkun verran, mutta kyllä se just tässä tullaan taas siihen, mitä eroa on vanhan musiikin toiminnalla ja muulla musiikilla, niin on se, että kyllä meidänkin näkemykset ja alan konventiot muuttuu, mutta se ei muutu vaan sen takia, että tämä nyt on tätä päivää, vaan se muuttuu jostain syystä. Tarkistetaan niin, näkemyksiä, se on se ero. Aivan. No, ja sori, mä vaan sanon vielä, että keskeytän sen verran, sanon tästä katkosta siis. Eli minkä takia, mitä Katikin sanoi tuossa aikanaan rondossa, niin että Bachia soitetaan, mutta tietyllä varauksella, jotakin tämmöistä hän sanoi. Niin se just liittyy siihen, että Bachin ja Mozartin tai jopa Bachin ja Haydnin välissä on se katko. Niin tavallaan niin kuin ihminen, jonka niin kuin, tai ammattimuusikokin, jonka traditio on siellä, niin kuin, ydin on siellä Beethovenin tienoilla, se lähtökohta ja ydin, niin silloin Bach oli siis vanhaa musiikkia, jota ei tunnettu ollenkaan käytännössä. Se Bachin tuntemus on niin kuin vähän niin kuin myöhempää perua, tai yleensäkin vanhan repertuaarin soittaminen yleensäkin on myöhempää perua.
Eli se varaus siitä, että meillä on meidän, mikä se toinen oli, joku sanoi tuossa, että muu on elävää musiikkia. Joo, elävää ja meidän kaikkien musiikkia. Just näin. Joo. Ja se katko on siis täten niin kuin ennen Mozartia ja Haydnia, se ei ole kaikkien musiikkia, koska sitä ennen ei koskaan soitettu aikaisempien aikojen musiikkia käytännössä koskaan. Niin tässä nyt tullaan myöskin siihen, että siis Oskari Onninen esimerkiksi, kuulin tuossa jossakin ohjelmassa ihan hiljattain, hän keskustelemassa sanoi, että onpa harmi, että nykyisin kuunnellaan niin paljon, niin suuressa määrin yli 2-vuotiaasta musiikkia. Mä nyt parafraseeraan, lause oli elegantimpi, mutta ajatus oli se, että onpa harmi, että ei keskitytä enemmän ihan uusimpaan, eli siis onko se nyt tänään, eilen vai viime viikolla vai viime kuussa, mutta 2 vuotta on jo liikaa ikää musiikille. Puhuuko hän niin kuin populaarimusiikista? Kyllä, joo. No, mä luulen, että tuossakin tietysti markkinavoimat on aika merkittävässä osassa, että kun on joku artisti tai levy tai biisi nyhdetty kerran loppuun, niin sitten se ei samalla tavalla enää niin kiinnosta myöhemmin, ja pitäisi tuottaa uusia kappaleita, jotka myy taas ja soi taas, ja tavallaan niin pitää sitä artistin imagoa yllä. Ja... Joo, mun mielestä musta tuntuu, että Oskarilla oli jotenkin kyllä elegantimpi pointti tässä, siis se, että jos kaikki luutuu vanhan toistamiseen, eli se, että kaikki haluaa kuulla vaan Beatlesia ja Sex Pistolsia, niin sitten ei uutta kiinnostavaa synny. Joo, ymmärrän tavallaan, mutta niin kuin siis, että mä oon siis sitä mieltä, että vanhastakin voi nähdä ja löytää uutta. Että se siis semmoinen niin kuin spastinen neofilia ei mun mielestä siis ole myöskään niin kuin viisasta. Että se, että sanotaan, että koska toi on tehty tona ja tona vuonna, niin toi ei voi olla kiinnostavaa siksi. Musta se on väärin. Oskari on hyvä kulttuurikeskustelija ja hyvä kärjistäjä, ja mä niin kuin tykkään, että hän on kiinnostunut niin kuin samoista asioista kuin minä, niin se on hirveän kiinnostavaa. Mutta just tämä on musta erikoinen ajatus, että minkä takia jonkun taideteoksen syntyhetki olisi niin kauhean keskeinen asia sen arvon tai kiinnostavuuden kannalta. No, me voidaan mennä syvällekin sudenkuoppaan siihen, mitä nykyään pidetään niin kuin tärkeimpänä asiana. Ei mennä vielä tänään siihen. Ei mennä ensi tänään, jaksossa. mennään myöhemmin, mutta ainahan me ollaan arvotettu jotain musiikissa. Jossain vaiheessa historiassa on ollut niin kuin, että sen pitää edustaa tiettyä poliittista kantaa, tai muuten se on roskaa, ja sitä ei kuulu soittaa. Tai, no, on tietysti diktatuureja, joissa on pyritty pyyhkimään pois tietty musiikki ja korostaa tiettyä musiikkia. Mä en ihan niin rankaksi tätä meidän aikaamme tietysti koe, mutta joo, kyllä mä ymmärrän sen, että jos soitetaan vaan sitä musiikkia, mikä on jo kerran jalansijansa saanut, ja jota yleisö, etenkin klassisessa musiikissa, haluaa kuulla kerta toisensa jälkeen, niin kyllähän se tekee uuden musiikin esille tulosta hirveän paljon vaikeampaa. Mutta toisaalta yleisölläkin on sanansa tässä. että orkesterit yrittää kauheasti totuttaa yleisöä hissukseen uudelle tyylille silleen, että soitetaan alkusoittona se 10-minuuttinen nykykappale, jonka jälkeen päästään Tchaikovskin pianokonserttoon ja sitten Beethovenin sinfoniaan. Niin, että pikkuhiljaa siihen tottuu, mutta mä en tiedä, että onko se ihan onnistunut ja sitten toisaalta, tiedä onko se nyt niin hirveän tärkeää loppujen lopuksi. Mun mielestä hyvä uusi musiikki tulee kyllä aina nousemaan pinnalle ilman, että siihen tarvii ihmisiä totuttaa. Mun mielestä Arvo Pärt on aika hyvä esimerkki siitä, että sehän on niinku uusinta uutta koko ajan, mutta onko se sitten nykymusiikkia, kun se ei ole sen niin kuin, se ei ole sen pahemman kuulosta. Niin, kun se ei edusta tavallaan niin kuin nykymusiikkia, vaan se... Niin, hän oli modernisti, mutta ei ole enää. Niin. Näinkö? No olihan, joo, oli oikein niin kuin rajukin modernisti silloin 60-luvulla, ja ihan 70-luvun alussa muistaakseni vielä pysyi siinä. Mut sittemmin hän otti tämmöisiä vanhan musiikin tyylejä käyttöönsä ja teki niistä omanlaistaan. Mutta me ei puhuta Pärtistä,
vanhan musiikin edustajana, vaikka hän saattaa käyttää renessanssiharmonioita ja lainata vanhoja kantusvirmuksia ja tavallaan niin kuin käyttää pohjanaan vanhaa musiikkia uudessa ympäristössä. Joo. Niin se ei kuitenkaan ole vanhaa musiikkia, eikö niin? Ei se liene oikein pahalla tahdollakaan vanhaa, joo. Eli Sitä enempää kuin Beatleskään. Niin, aivan. Mutta kuten mä alussa yritin vähän sanoa, että kyllähän niin kuin Beatleskin on vanhaa musiikkia, jos kysytään. Niin. Jos ei se, niin ei tämä, ja jos se, niin jossain määrin tämä. Aivan. Hyvä on. Mutta siis totta kai niin kuin tässä on tietysti niin kuin Pärt on tietysti viettää juhlavuottansa, niin on paljon ollut esillä. 90 täyteen. On kyllä lopettanut säveltämisen ihan niin kuin julkisesti Joo. ja virallisesti, että ei ole enää aktiivinen, toisin kuin Alus Sallinen, joka on sama ikä, tekee edelleen. Kyllä. Ja mekin ollaan esitetty Pärttiä vanhoilla soittimilla tänä vuonna ja aikaisemminkin, mutta tänä vuonna nyt siitä juhlavuosisyystä ehkä jopa vähän enemmän kuin joskus, niin joskus joku on kysynyt, ehkä jopa sinä, Jaani Länsiö, että miten tämä nyt sopii noille teidän soittimille, että miksi pitää soittaa Pärttiä, miksi ei uudemmilla soittimilla soiteta. No siis sen lisäksi, että Pärt on aikanaan käyttänyt paljonkin tosiaan vanhoja materiaaleja ja tekniikoita semmoisena niin kuin pohjana ja vähintään inspiraationa, niin myöskin aika suuri osa Pärtin teoksista on jopa kantaesitetty barokkivoimin. Ai jaa. Et Hortus Musicuksen tyypit aikanaan 70-luvulta lähtien, siis Andres Mustonen ja muut semmoiset virolaiset vanhan musiikin pioneerit, niin oli siis samoissa piireissä liikkuja aika moni Pärtin instrumentaalikappaleista on heidän kantaesittämänsä. Ja mennään niinkin myöhään kuin 2005 esimerkiksi se Madridin pommi-iskujen muistolle sävelletty Da Pacem Domine Pärtin kappale, niin on siis Jordi Savallin orkesterin kantaesittämä täysin vanhoilla soittimilla. Aivan. Eli tämmöisiä yhteyksiä löytyy hyvin, että jotkut työkalut sopii sekä sävellystekniset että soitin tekniset vanhatkin asiat voi synnyttää jotenkin täysin toisenlaista käytettynä jollain tietyllä toisella tavalla. Selvennä mulle vielä tämä, että jos on vanhoilla soittimilla soitettua Joo. ja historiaa tietoisesti esitettyä Joo. Musiikkia, joka on sävelletty tänä päivänä, mutta pyritty tekemään juuri niin kuin Froberger olisi tehnyt. Joo. Niin onko se vanhaa musiikkia vai mitä se on? Joo, siis sitä ei ole sävelletty silloin, mutta samalla tavalla kun pyritään soittamaan ja semmoisilla soittimilla, kun on sen aikaista musiikkia soitettu, sen tyylistä musiikkia, mutta ei oikeasti sitä musiikkia, niin onko se enää vanhan musiikin piirissä? Onko se edes nykymusiikkia sitten vai mitä se on, pastissia? Niin, no hirveän nopeasti sanottuna tokihan se on vanhan musiikin piirissä riittävän monella määritelmällä. Mutta siis jännä sinänsä, että semmoista, no ensinnäkin en tiedä, onko se jännä, että sitä tehdään hirveän vähän, mutta jännä on se, että siihen ei suhtauduta niin kuin se olisi samanlaista musiikkia, vaikka olisi kuinka opiskeltu tyyli ja tausta ja ymmärretty vaikka kuinka syvällisesti, niin en mä näkisi, että kovinkaan moni ajattelisi, että se olisi varsinaisesti vanhaa musiikkia. Mä oon itsekin siis kirjoittanut muutamia juttuja silloin tällä, jotain puuttuvia stemmoja tai joskus ihan kokonaisia musiikkipätkiäkin siis johonkin tiettyyn tyyliin, ja niitä on esitettykin ihan, mutta en mä niinku, kun mä en edes itse ajattele, että se on säveltämistä, mä ajattelin, että se on niinku semmoinen skitsi, semmoinen niinku, no pastissi on ehkä vähän turhan raisusana. Mutta kun se on kerran jo tehty, niin. Tavallaan se aika, se ei enää aika ole entinen ei enää palaa, niin. Joo. Mutta toisaalta, kun siis tämä hämmästyttää mua itseäni, koska mä en oikeastaan ajattele sitä tollain, mutta en mä sitä silti pidä, en itseni enkä muiden tekemänä vanhana musiikkina. Tämä ei ole loogista, mutta täältä minusta tuntuu. No niin. Näin minä sen koen. Hyvä. Hei, yksi lukijapalaute tai kuulijapalaute, mitä me saatiin itse asiassa varmaan
no ainakin sä oot saanut, että meidän jaksot on liian pitkiä. No tässä tämä taas koetaan. Niin. 20 minuuttia oli tavoitteena, paljon meillä on mennyt. No en osaa katsoa enkä uskalla katsoa, mutta eiköhän panna tällä kertaa pillit pussiin tässä vaiheessa. Vanha musiikki on nyt määritelty ja pantu pakettiin, sä oot kirjoittanut siitä vähän niin kuin väitöskirjaakin ja kaikkea muuta. 45 minuuttia tai jotain podcastia olisi riittänyt. No, vanhaa musiikkia käsitellään varmaan tulevaisuudessakin, mutta tässä oli nyt introduktio. Ottakaa yhteyttä, jos haluatte kuulla jonkun tietyn uuden näkökulman tähän samaan asiaan. Näitä nimittäin riittää. No niin, ensi kerralla jotain muuta. Kiitoksia seurasta. Kiitos.